Palve pelaa viivaa, Lehtivuori laukoo kiekon maaliin! Suoraan taitaa upota ja Kerho siirtyy vierasjohtoon Porissa, kun 6,5 minuuttia on kamppailua käyty. Penbladin ensimmäisestä 2-minuuttisesta jää vajaa 0,5 minuuttia jäljelle, eli täysi 2 minuutin ylivoima jatkuu edelleenkin HPK:lla. Jonas Lehtivuori, tämän kauden ensimmäinen osuma. Lehtivuori, joka loukkaantui jo kauden toisessa ottelussa, oli 3 viikkoa välillä sivussa, lataa siniviivalta. Ja samaa ketju jatkaa edelleenkin HPK:lta. Paajanen poikittain ja sitten menee Ässien omasta pelurista kiekko sisään. Ja HPK hassuttelee ja tuulettaa vain 13 sekuntia edellisestä. Ja murhaava ylivoima jatkuu. Ja tämä on sitten jo oma maali, joka tullaan merkkaamaan syötön antaneelle Teemu Turuselle. Tosissaan 13 sekuntia ennättää kiekko olla ainoastaan pelissä, kun HPK juhlii jälleen. Palve Paajaselle ja kiekko pomppii ja pomppii Kainulainen. Palve Turuselle, mutta tilanne menee hieman ohi. Kerho yrittää rauhoittaa ylivoimakuviota ja yleisö hullaantuu, kun Jussi Leppänen, tuomari, menee myöskin nurin tuolla kamppailutilanteessa. Varttinen, hyvä poikittain syöttö, Jouka Juhola! Liike riittää ja peli on 1-2 Jouka Juholan uran toisella liiga-osumalla. Nopealla vastahyökkäyksellä Ässät pääsee rokottamaan ja peli kaventuu 1-2, kun 14 peliminuutti on käynnissä. Tietysti yksi asia, mihinkä Ari Svenvallinkin voisi ottaa kiinni, niin kuin vähän taisi ottaakin tuossa alkustudion aikana jossain vaiheessa lähetystä, on kyllä nämä Ässien käsittämättömät jäähymäärät verrattuna moneen muihin joukkueisiin, kun Matias Porseland avaa kauden maalitilinsä ja on murhaavaa Kerhon ylivoima. 4 sekuntia ennättää istua S-peluri tällä kertaa jäähypenkillä, kun Porseland lataa aloitusvoiton jälkeen kiekon reppuun. Sillä tavoin haltuunotto ja sentteri Kainulainen aloitusvoiton jälkeen pääsee vielä sen maskin tekemään Kiviahon eteen. Mutta jämäsekunteja mennään enää rangaistuksesta. Tommila virittää poikittain Appelgren. Yrittää takatolpalle. Saavilla kiekon uudestaan. Ja Matti Kuparinen survoo kiekon sisään. Ja lukemat muuttuvat toisen erän alkuun Porissa 2-2. Maalintekoaika on 23.08, eli 1 sekunnin verran ennätti olemaan HPK täysilukuinen, kun Matti Kuparisen tämän kauden ensimmäinen maali näkee päivän valon. Kuparinen voittaa aloituksen, Salmio jättää viivaa, Mäkelä ampuu maalille asti, menee Larmi! Pyydystää kuin kärpäslätkällä Kärpäsen siihen kilpeensä. Vaikka kiekko pomppi ja menikö sinne jopa kilven sisään lopulta tuo kiekko siitä ranteen välistä, Mäkelän toimitus maalille, ja siinä oli pitkästä aikaa Aleksi Mäkelän maali lähellä. Siinä on 3-3 tasoitus. Philip McRae onnistui liigan avauskierroksella maalin teossa ja nyt heti perään 4-14 kierroksella Ässien ahkerin laukoja. Vai onko se valmentajan haasto? Kyllähän Lähteenmäen jalka on maalivahdin alueella, mutta onko hän edes esteettisesti Larminno? On. Joten eiköhän tässä Pennasen haastosta. Ei maalia! Vesalainen lähtee kääntämään. Tulee Paajasen kanssa. Vesalaisella kiekko. Toinen aalto myös tulossa. Vesalaisen tontti on tässä ja ampuu kiekon maaliin! 12 sekuntia ennen toisen erän päätöstä. Täysin Ässien erä ollut pelillisesti, mutta 1-1 taitaa tämä erä lopulta päättyä, kun Vesalainen pitkän kuljetuksensa jälkeen räppää ranteella kiekon maaliin. Vesalainen katsoo toisalle ja syöttää, ja nyt on Robert Leinon maali, vai onko jälleen Ässien oma maali. Joka tapauksessa Kerho tuulettaa ja ratkaisee pelin 3. erän puolin välissä, ja jälleen nähdään ylivoimaosuma. Iso Mäki Areenassa ja Kerhon oranssipaitaiset fanit tuulettavat.